Mä oon tän viikon töissä Dokella, tai itse asiassa enää vaan yhden päivän. No moi. Morjesta. Mitä äijä? Ei tässä mitään. Hyvä, että viikon aikana on tullut tuota osoite selväksi, että oot 10 minuuttia ajoissa nyt tänään. Juu, no miten säijällä menee? Ei tässä mitään. Miksi mulla kamera käytetään? Mitä sä teet tänään? Meitsi raportoi tänään mun työpäivän Dokella. Itse asiassa viimeisen työpäivän, nimittäin meitsi tetti loppuu tänään. Niin loppui. Mä tänään aamulla mietin silleen, että ei hitsi, tää viikko on mennyt niin nopeasti. Meillä on ollut jotenkin hyvä meininki, tiiäksä? Se on tullut niinku tettiläisenä erittäin osaava. Ehkä liiankin osaava. No niin, Dokke. Mitäs äijä on keksinyt tälleen meitsille viimeiseksi työpäiväksi? Vaikka tää meidän viimeinen työpäivä, niin se tarkoittaa, että tänään on tää iisisti kuule. Sepä se. Tänään pääjuttuina on varmaankin se, että kuvataan ja katsotaan sitä ennen, että mitä 2 TikTokia kuvataan tänään. Ja kyllä me jotain muutakin keksitään tänään sulle. Mutta meitsi on setupannut tohon jo vähän omaa setuppia. Tässä on meitsin työpiste. Tässä meitsi tekee mun omia taikoja. Mutta ihan heti voitais vaikka aloittaa sillä, että suunnitellaan vähän niitä lyhyt videoita tähän heti alkuun. Nyt on vähän ideoita skriivailtu tänne näin. 2 tämmöstä sketsiä. Toinen, että POV-siivosten huoneiden lapsena ja sitten toinen on POV, mitä sun vanhemmat luulee, että tapahtuu, kun juot energiajuomia. Mitä mä kuulen? Onko tässä 2 skriptiä valmiina vai? Okei, no oikeastaan läpätsikseen kyllä käytiin äsken noin läpi. Kuulosti molemmat hyvältä. Oli muutama juttu, mitä piti korjata, mutta sitten kun päästiin yhteismielin korjaamaan niitä, niin niistä tuli mun mielestä ainakin täydelliset. Kalta, että kumpi näistä lähdetään kuvaamaan ensin ja kuvataan se sitten siitä. Moro äiti, seis siihen paikkaan. Onko tuo energiajuoma? Voi korjuuden. Nyt lähdetään kuvaamaan ensimmäistä shorttia. Siellä Dokella onkin jo asusteiden laittaminen kunnolla päällä. Ja itse asiassa nyt kun kuvataan energiajuoma-aiheinen video, niin meitsikin ottaa tästä nopeasti vähän testiin tällaista juulmuust-juomaa. Me siis keskiviikkon kun me kuvattiin Meitsi päättää päivän videota, niin Dokke osti Verkkiksestä semmosen juulmuust-juoman. Niin nyt lähtee testiin Nokon tällainen. Vaahtoo ihan kunnolla. Onhan se ihan samalta. Mitä? Testissä energiajuoma Nokon juulmuus. Täysin sama. Tää maistuu auton moottoriöljyltä, bro. En oo siis aikaisemmin maistanut, mutta kuvittelisin, että se maistuisi täältä just. Mä en saa ovea auki. Noniin, uusiksi vaan. Tällaista, kato katsojat on, ei me kaikki yhdellä shotilla niin kuin saattaa joillekin tuntua. Selkeästi meitsillä on tosi vaikea avaa ovea. No mutta äiti tekin juotte isän kanssa 10 kuppia kahvia päivässä. Tehdään nyt sillä, että pistetään Doken kanssa shortti tässä valmiiksi ja sen jälkeen palataan takaisin katsomaan, että millainen siitä tuli. Okei, nyt on videot kuvattu, eli mennään editoimaan niitä. Ja se on hyvä nyt kun mä oon päässyt tonne Dokelle tettiin, niin mä oon oppinut editoimaan vähän tuolla DaVincilla. Mä ennen editoin mun kaikki videot Premierellä, mutta nyt uusi edittisofta, niin tän tettiviikon aikana mä oon päässyt harjoittelemaan tätäkin, joka on silleen tietenkin positiivinen asia, että pääsee editoimaan NS paremmalla softalla tästä eteenpäin. Onko sulla Dokke mitään ideaa, mihin me ollaan tänään menossa syömään? Totta kai mulla on idea. Okei, mennään joo. sinne sitten katsotaan, että minne tiemme vie. Let's go. Se on ollut just tän tettiviikon aikana silleen suht kiva, että on päässyt kokeilemaan aika paljon kaikkea silleen monipuolisesti, että... Joo. Kyllä sä oot oikeastaan päässyt nyt kokeilemaan aikana lähes, no et nyt kaikkea, mutta lähestulkoon aika paljon juttuja, mitä kuuluu sitten tavallaan mun työpäiviin niin sanotusti. Sä osallistut myös yhteen isompaan YouTube-videon kuvauksiin, niin sitten pääsit laittamaan lavasteet yhteen toiseen videoon. Ja kyllä mä oon tietysti yrittänyt ottaa äijän mukaan ihan mahdollisimman paljon niin moneen eri seikkaan, mitä tässä tapahtuu, että äijä varmasti niin pääsee kokemaan kaiken. Musta tuntuu, että äijä myös niin on ihan kiitollinen siitä. Juu, se on ollut tosi kiva päästä kokea kaikkea ja näkemään vähän eri muodoista tätä työtä, että mitä täällä pääsee tekemään. Niin, no miltä on nyt viikon aikana näyttänyt? No kyllähän tää nyt on tosi paljon chillimpaa kuin normityö, jos joskus itse alkaisi tekee videoita, niin siinä ohella kyllä varmaan pitäisi jotain muutakin sitten väsätä. Ehdottomasti, niinhän mäkin tein. Mä oon siis nyt 11 vuotta tehnyt videoita ja mä oon ollut vasta 6 vuotta täyspäiväisenä yrittäjänä. Mut mulla itellä alkoi harrastepohjalta ja muutenkin niin. Joo, meitsilläkin on ite ollut silleen, että mä oon vaan alkanut tekee siitä omasta intohimosta tehdä näitä videoita. Se on jotenkin ihmeellistä, kun kun mä aloitin mun oman kanavan, niin mä aluksi ajattelin, että joo, tää saa muutaman 100 kattelukerran nää videot ja semmoista kivaa pientä, että pääsee vähän harjoittelemaan näiden tekemistä. Mut sit just toka video silleen poppasi ja huolella. Muutamassa illassa 26 000 kattelukertaa. Toihan on tosi hyvä. Niin ei oo etulyöntiasemassa tässä vielä. Mut se jotenkin silleen heti alussa toi vähän semmoista painetta vai? Niin tuli semmonen fiilis, että nyt pitää jotenkin jatkaa samaan malliin. Ja sit kun muut videot ei lähtenytkään enää samalla tavalla, niin siinä tuli semmonen fiilis, että ei siitä toi väärin. Hei, nyt me ollaan lähestymässä meidän ruokapaikkaa. Tuota pikaa
Onko tässä vaiheessa mitään aavistuksia, että mihin me ollaan menossa? No ei kyllä oo. Tässä on vieressä just. Käytiin viime kerralla safkaassa tässä näin. Niin tossa Istanbul Grillissä, joo. Sinne niin uusiksi nimittäin. Sä tykkäsit, niin mennään sinne. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Tuliks musta tämmönen musta tuli kunnon ruokavlogaaja. Tänne näin kun menee, niin pizzaa ja... Siis sairas buffetti, vaan turkilaista ruokaa. Tiedätkö, mikään ei mennä pieleen. Näyttää kyllä ihan hullulta. Mitäs äijä otti? Haluuks äijä tehdä annoksen esittely? No hei, mä otin vähän nyt kaikkea. Ei oo kyllä paljon salaattia tässä, mutta haittaako se ketään? Ei ainakaan mua. Siinä on vähän tätä lihapainotteista, vähän lihaa, tän tämmöstä turkilaista semmoista Miten mä nyt selitin? Semmoiset kimchi, mitä on Koreassa, mutta siellä turkkilaisittain. Ihan sika hyvää. Meitsillä on vähän tämmönen no miten sä nyt voisit kuvailla? Pizzaa ja kebabia. Tuo näyttää raks-annokselta. Jälkiruoka. Testissä tänään mitä ikinä onkaan. Testissä. Maistuu ihan omenapiirakalta. Ravintolasta poistuttu ja mihin meillä on sitten seuraavaksi meidän matka? Meidän pitää mennä nyt seuraavaksi hakea muutama paketti. Haetaan ensimmäinen paketti tuosta kirjakaupasta. Ja sen jälkeen mennään hakemaan tuosta takaa olevasta R-kioskista toinen paketti. Sidequesti. Tultiin huonekaluliikkeeseen. Joo, meidän pitää ostaa uusi valasi meidän asuntoon. Niin. Löytyykö mitään kiinnostavaa? Joo, siis meissä lukee tällä semmoista kivaa kirjaa nimeltä Villipeto. Jokainen sana, tiedätkö, sä oot silleen venaa. Mitä nyt tahtuu seuraavaksi? Koko ajan on juonen käänteitä kaikkea. Löytyi tuoli. Ei muuta. Kirja saatu. Joo, pieniä valkoisia valheita. Mutta seuraavaksi eikö on matka R-kioskille hakemaan pakettia? No niin, paketti noudettu. Paketti on noudettu ja nyt matka kohti toimistoa. Nyt ollaan takaisin toimistolla. Mulla on aika pitkä kulmakaro tuossa verran vetää sen. Mut joo, takaisin siitä. Toimistolla. Yeah! Lauri lähtee kohta menee. Kyllä vähän harmittaa, mutta... Tiedätkö, kaikki hyvä loppuu aikana, eikö se silleen mene? Se on valitettavasti niin. Tunteet nousee pintaan ja niin poispäin. Jos et oo muuten vielä tilannut kanavaa, niin tehkää se nyt tosta alhaalta nimittäin. Tässä on Doken 100 koolaatta. Ja eiks niin Doke, että hommataan meitselle samanlainen? Tilatkaa se kanava, brr! Kuulitte itse mestariltakin, että... Joo, pakkotila ei maksa mitään, G. Mut Dokke, jos me mennään tonne kohta studiopuolelle, niin ois aika arvioinnilla. Äijä pääsee antaa arvion meitsin viikosta. Onks valmiin tähän? Kyllä mä oon valmis, kyllä mä uskon. Mä oon tehnyt sen verran paljon ja hyvin duunia. Sun mielestä? Sun mielipiteellä ei oo tällä hetkellä väliä. Mennään vaan tonne juttelee, hei. No niin, Dokke. No niin, Leevi, a.k.a. Lauri. Juu, tästä tuli joku tämmönen juttu, että Dokke aluksi kutsumaan Leeviksi vahingossa ja nyt tästä tuli tämmönen meidän inside-juttu. Jota heillään sitten ihan koko ajan. Nyt, kun tettiviikko on ihan lopuillaan, niin haluatko sä antaa mulle kouluarvosanalla arvosanan, miten meitsi on suoriutunut täällä näin? Selvä. Me varmaan tämän videon ulkopuolella käydään sitä vähän tarkemmin läpi, että miten on suoriutunut. Mutta jos kyse on pelkästään kouluarvosanasta, niin eiköhän Dokella tuu hyvä arvosana mieleen. Eli 4–10 vai? Okei. Mä nyt oikeesti annan rehellisen arvosanan sun tettityöskentelystä ja tettijaksosta ja tettiviikosta. No niin, ja niin kuin mä oon jo tässä Dokella aikaisemmin puhunut, niin kyllä tää on varmaan 100 kertaa kivempaa kuin olla jossain kaupan kassalla. Shoutout kaikki muut tettiläiset siellä ympäri Suomea. 7 mahdollista arvosanaa. Okei, tässä tulee mun arvosana työnantajana tettiläiselle Leeville, a.k.a. Laurille. Se on tasan tarkkaan 10 Miikka. Ja mä haluan sanoa, että miksi mä annan Miikan tohon, niin ehkä se miinus tulee vaan siitä, että aina on jotain parannettavaa. Ei ole mikään ei ole täydellistä. Kyllä mä sanon, että kyllä mä oikeesti louki pakko, mä oon iloinen, että äijä tuli mulle tettiin. Meillä on ollut kyllä tosi kiva ja tosi nopea viikko. Me ollaan tehty niin paljon kaikkea yhdessä ja pakko sanoa, että hei, oli mukava Leevi tutustua. Lauri. Päivänä itkee tonne, mun tulee ikävä. Se on morjens. Moro. N-Y-T nyt. Vitsi, miten mä en osaa avata ovea?